Tuomas Kiiskinen on kasvanut muutamassa kaudessa yhdeksi Kalpan kirkkaimmista tähdistä. Kun kokenut vanhempi kaarti Sami Kapasen johdolla jätti jääkiekon viime kevääseen, katseet kääntyivät entistä enemmän juonikkaan Kiiskisen suuntaan. No kyllä, totta kai sitä varmaan enemmän pitäisi ruveta kantamaan ja niin jäällä kuin jää ulkopuolella. Ja kyllä siellä on nytkin ihan hyviä semmoisia vastuukantajia, että mä oon ottanut hyvin siitä noussut siihen asemaan ja näyttää esimerkkiä. Mutta totta kai enemmän tarvii vielä ja nuori joukkue taas, niin kyllä meidän pitää jokaisen vähän kasvaa. Kiiskinen myöntää, että joukkueen nuorentumisen myötä eron viime kauteen tietyissä asioissa huomaa. No joo, kyllähän totta kai vaikeassa paikassa niin itseluottamusta kaverit antoi aika paljon ja joka päivä sen tekemiseen niin esimerkkeinä, isoja esimerkkejä totta kai pitkä ura luonneet, niin isoja esimerkkejä jäällä ja jää ulkopuolella. Että kyllä se ehkä vähän semmoista vapautuneisuutta ja semmoista sitten toi, kun he olivat mukana ja näyttivät, että kun jäälle mennään, niin ollaan tosissaan, että ulkopuolella voi vähän pelleilläkin. Alkukaudesta kuopiolaiset hakivat kokoonpanojaan. Kiiskinenkin on ehtinyt pelata jo useamman eri ketjukaverin kanssa. No, ei sitä tietenkään saisi liikaa välittää siitä, että kenen kanssa pelaa. Että ne vaihtuu ja loukkaantumisia tulee ja välillä löytyy aina semmoisia pareja, että silloin tuntuu, että kaikki onnistuu ja löytyy kaveri hyvin. Mutta kai se oma pelikin on vähän auennut siitä, kun onnistumisia tulee. Että sitä kautta se yleensä lähtee kulkemaan. Viime kausi oli pisteiden valossa Kiiskisen paras. Kasvoihin tulleesta kiekosta huolimatta Niirala Maltsev nakutti taululle 43 tehopinnaa. Moni joukko oli varmasti kiinnostunut kierrosta savolaisesta, mutta laituri näki parhaaksi jäädä tuttuun ja turvalliseen Kuopioon. No joo, sitä en tiedä sitä tilannetta, että mitä olisi sitten ollut, jos ei olisi jäänyt, mutta kyllä mulla päällimmäisenä olisi mielestä, että tänne Suomeen jos haluaa jäädä, niin Kuopioon jäädään. Ja kyllä se mulla ainakin oli hyvä tilanne, että täältä vielä ottivat tänne, että täällä on kuitenkin kiva ollut pelata ja reeneihin on aina kiva tulla, niin kyllä silloin tänne mielellään jää.